No niin, eli ottelu täällä Kuopiossa Pujon Pesiksen ja Mansen PP välillä. Se on päättynyt Mansen PP 0-2 voittoon. Aloitetaan tässä lehdistilaisuuden purkaminen. Vierasjoukko ykköspalkitusta Jarkko Paloniemi. Miten sinä näit tämän ottelun? No joo, meillä on vähän kokoonpano muutoksia. Alle niin ollut pikkuisen koko kauden, mutta ihan peruspeliä lähdettiin pelaamaan ja hyvä tulos siihen nähden, että on sellaisia pelejä, että jos mennään kärjessä olla, niin täältä pitäisi kolmikin näin jotain mukaan. Ja se toteutuu. Sitten kotijoukkue ykköspalkittu Roope Koskelainen, miten sinä näet tämän ottelun? Hyvinhän kaveri löi, että varsinkin ensimmäisen jaksolla. Tokallakin jaksolla on tehnyt mukana. Ja joku sieltä tämmöisen virheitä vaikka mitä mä. Sieltä se läpäri sitten tuli. En tiedä. Käsistä annettu. Onko lehdistöllä esittää kysymyksiä tuonne pelaajien suuntaan? Mä Pallelle kysyn, kun koit tuota Pujon kenttää aika huolella tuossa molemmilla jaksoilla, niin onko katsottuja paikkoja vai miten löytyi treijät sieltä useampaan kertaan? Joo, siinä oli viimeisen jäi oikeastaan jokainen niistä läpäreistä, niin siinä vähän piti katsoa sen tilanteen mukaan, että viimeinen oli ehkä vähän sellainen riski paikka, mutta muuten kun rajaleikkiä lyö, niin siinä yleensä yhdellä palolla välttyy, jos laittomaksi menee. Vähän sellaisia ehkä safetyä, mutta sitten tuli hyvät syötöt, varsinkin siihen kattokan liittyyn, niin se oli ihan unelma paikka lyö. Sitten vieläkö löytyy kysyttävää pelaajilta? Siinä tapauksessa jos ei, niin minä kiitän pelaajat, että olette vapaita poistumaan. Kiitos. Ja sitten vuorossa pelijohtajat ja aloitellaan taas vierasjoukkueen Mansen puolelta. Mika Kulmala, ensinnäkin onnittelut voitosta ja miten summaisi tämä ottelu? Kiitos. No eikä tuohon nyt paljon lisättävää. Saatiin hyvä alku peliin ja sitä kautta hyvä, aika turvallinen johto ja fiksu koko peliä sen jälkeen. Mutta pikkusen siinä on ollut vähän sellaista ajatus karkaa siinä vaiheessa, kun saatu hyviä lähtöjä muutamassa pelissä, niin sitten aletaan miettiä jotain muita asioita pikkusen, ja se ei paljon tarvi näin kova joukkue vastassa, niin. Se vähän erpaantuu, mutta toinen jakso oli tiukkaa vääntämistä puoli ja toisi. Se oli sinne tänne, että tuli tosiaan pallon läpäri siinä oikeastaan sitten helpotti siinä mielessä, että päästiin niin yhden yli ja yhden ohi ja oltiin kuitenkin voitettu eka, niin siinä sitten. Tiesi hienot viimeiset ulkovuorot, varsinkin tuo viimeinen, niin tuli muutama komea suoritus siinä vaiheessa, kun oli vastustajalla painetilannetta, niin venyttiin siinä kohtaa kyllä hienoihin ulkopelin suorituksiin. Se oli ihan hyviä lyöntäjä muutama, mutta tällä kertaa näin päin. Tiukkaa. Ja sitten vuoro kotijoukkueen pelijohtaja Jaska Huttunen. Tänään ei jäänyt pisteitä kouraa. Mitä mietteet? Ei jäänyt mitään. Paljon semmoisia asioita, mitä ei ole tapahtunut ei alkukaudesta eikä hallipeleissä ja kaikki sattuu yhteen peliin. Niin se on aika vaikea on pelata tuolla määrällä virheitä. Varsinkin toinen jakso, niin omaa sisäpeliä kyllä se sitten itse niin huolella kuin olla ja voi. En tiedä, varmaan tarvii tapahtua ennen peliä jotain semmoista aina, että joku saa pallon tai jotain, että herätään tuohon touhuun. Että ei niinku siihen häsläämiseen mitään ole ollut tuossa, niin on tapahtunut paljon hyviä asioita. Ja sitten kun on täysin rauhallista ja ei tapahdu mitään, niin mennään sitten tämmöisessä niinku vaaleissa veessä. Aika vaikea voittaa noin kovaa joukkuetta. Kaveri löi hyvin ja kunhan tässä Jossi vielä oli parempi. Sitten lehdistöllä, onko esittää kysymyksiä paikalla olijoille? Joo, tuo Kopeen kerrottu lukkaritilanteesta, niin sillä oli aikamoinen yllätys teillä tänään lukkarina. No, lukkaritilanne on tällä hetkellä se, että Lassi on Kajaanissa töissä ja ei ollut tänään pelaavassa kokoonpanossa ja tutustuu palomiehen työtehtäviin. Katsotaan, mitä sunnuntaille saadaan aikaa. Vielä tässä
vielä tässä muutama vaihtoehto on, että monta halukasta oli tätä peliä lukkarilla pelaamaan. Päädyttiin Valtteriin ja tyytyväinen pojan esitykseen siihen nähden, mistä lähtökohdista lähtee. Pysyy tällaista kollegaa Kulmalaltakin lukkareista, eli alas pyrin syötti tänään ensimmäisen ykköspesispelinsä, niin mitä sitten nuoren miehen teistä sanoisi? Erittäin hyvin. Ei mitään. Se oli miehekäs esitys, kuitenkin nuori kaveri ja meidän omia vähän siitä naapurikylästä, että ensimmäisiä semmoisia omia junnoja, jotka tuohon nyt tulee sitten vähän niin kuin, ei ihan tamperelainen, mutta lasketaan vähän niin kuin siitä siihen Tampereen seudulta tulevaksi, niin erittäin hyvä, tosi tyytyväinen ja selvisi tosi hyvin Kuurusta Ylöjärveltä, että siitä ihan niin kuin nuorempi B-poika. Että tosi hienosti. Oli hänen ekaa ykköspesi. Tämä oli ekaa niin kuin ulkopelistä, lyhyen jokerina on ollut. Sitten vieläkö löytyy kysymyksiä paikalla olijoille? Siinä tapauksessa jos ei, niin minä kiitän. Lehdistöllisyys on päättynyt.